kuormitti miestä henkisesti aika paljon ja tota, joutui kaveri tekemään aika paljon pääkopan kanssa työtä just, että usko siihen kuitenkin, että kyllä tästä vielä tulee hyvä ja... Ja siellä on Schumacher myöskin on palkinto korokkeella kuuntelemassa kansallislaulua. Näin on kansallishymnit soitettu ja Sikko yhdessä Kimi Räikkösen kanssa tuttuja värejä palkintokorokkeella jo viime vuodesta. Tältä tämä palkintokorokke näytti hyvin pitkällä myöskin viime vuoden kilpailuissa. Silloin tällöin tuo kolmas väri vaan oli aina vähän eri, mutta kyllä siellä pari punaista oli hyvin usein. Chantot ottamassa vastaan Ferrarin voittopokaalin. Ferrarin ensimmäinen tällä kaudella ja tietysti hienossa paikassa kotiyleisön silmien edessä. Fanaattiset italialaiset, jotka suhtautuvat melko kovalla virralla tähän autourheiluun tai urheiluun yleensä, tietysti haluavat aina tämän voiton ja mielellään kaksoisvoiton. Sitä ei tänään tullut, kun väliin pääsi kiilaamaan. Suomen Kimi Räikkönen McLarenilla, joka pitää nyt hallussaan siis 13 pisteen erolla MM-sarjan kärkipaikkaa. Kun siirrytään täältä Imolasta Barcelonan radalle, mutta se on myöskin selvää, että Barcelonan osakilpailun jälkeen kävi miten kävi, Kimi pysyy MM-sarjan kärjessä. David Coulthard on siis toisena, 19 pistettä hänellä. Schumacher nousi kertaheitolla kolmanneksi pisteen päähän Coulthardista ja Fernando Alonso edelleen hienosti pelissä mukana MM-sarjan nelosena 17 pisteellä, eli vain 2 pistettä Schumacherista, mutta eroa Kimiin on vähän enemmän. Champagnet jätetään ruiskuttamatta. Ilman muuta se on selvää. Tässä vaiheessa palkinnot otetaan kainaloon ja poistutaan palkintokorokkeella. Kiitoksia Imolan selostamosta. Hieno kilpailu on nähty. Tästä on hyvä jatkaa Barcelonaan. Kiitoksia.